Lumareva murusi, niin joo, se on siellä tarvittakin jo iltaa, kun hän kääntymässä ja tuli vähän kertomaan, miten kuuluu Japen palvelulle. Japen palvelut jaksille ihan hyvin. Töitä ihan sopivasti näin talvella. Pari lumityökohetta on ja olen miettinyt, että ensi kuussa, jos ostaisi pakettiauton itselle tai firmalle, on itselle niin tullut semmoista firman käyttöön se. Että tälleen. Alkaa pikkuhiljaa hämärtymään. Ja tälleen. Siivouskeikkoja on ollut, tai silloin tällä on kerran viikossa on yksi vakituinen siivouskohe ja semmoisessa kohdassa kävelen myös tekemässä lumityöt vaan ja nyt on täällä vähän matkan päässä toinen ja jos alkaisi kesällä kuljetuksia tekemään tunnois ja laittelisi firman kunnon pakun ja tälleen. Joo. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa. Hyvää jatkuu ja palautta videoiden iäänä. Moikka!